Joo, tässä taas. EU:n uudet taloussäännöt voi tuntua aika ikävästi. Ne tulee voimaan tammikuussa kai sitten, ja Suomeen se tilanne voi tulla niin, että meillä on jopa 10-15 miljardin kulukuuri sinänsä. Tällä hetkellä kai tietojen mukaan Suomen valtion määrärahoiksi ehdotetaan mitä 28 miljardia euroa, ja tuloksi arvioidaan se 76,3 miljardia euroa, tai vähän päälle, niin kuin, että 11-12 miljardia euroa ollaan alijäämäinen. Ja Brysselin asiantuntijoiden mukaan niin tästä voi tulla vähän ongelma, että sopeutuksia pitää tehdä. Eli kuvitelkaa, mitä hemmettiin lähtee tapahtumaan niin kuin oikeasti tässä ensi vuonna sinänsä. Tai sitten vähän myöhemmin, jos ne onnistuu lykkäämään sen, joka ne hallitus yrittää lykätä. Eli jos Suomen valtio joutuu äkkiä tekemään niin kuin Argentiinan tyylisiä, että hei, nyt on oikeasti pakko ruveta leikkaamaan sinänsä. Argentiina tosi veti sitä vuosikymmeniä, mutta Suomenkin jonkin verran. Mutta tässä vaiheessa kuvitelkaa tällainen äkillinen sopeutus tästä suunnasta. 90 miljardista pistetään se 80, ollaan nyt ystävällisiä. Se on aikamoinen sopeutus. Julkinen taloutta jouduttaisiin leikkaamaan ihan hemmetisti sinänsä. Sosiaali- ja terveysmenot, koulutusta, puolustusta ja muita, mitä saadaan tuloja ja muita vastaavaa, ei voi liikaa verottaa, koska yritykset silloin kaatuu, ne ei pärjää ulkomaalaisessa kilpailussa sinänsä. Eli tästä tulee melkoinen sotku, mikä on oikeasti edessä. Ja sillä ei ole merkitystä, kuka on hallituksessa, kuka puolue on vallassa. Koska ne on pakko tehdä uusia sääntöjä, mutta tietysti voidaan varmaan yrittää livetä näistä. Tietysti sekin voi edelleen tapahtua. Mutta tässä on oikeasti se tilanne nyt edessä sinänsä. Ja yleensähän se noudattaa sitä peruskaavaa, että kansa tulee vihaseksi sille, joka on leikannut tai joutuu tekemään näitä ikäviä päätöksiä. Se on totta sinänsä. Ja voihan se olla, että hallitus kaatuu ja tulee ennenaikaiset vaalit. Mutta muuttaako se mitään? Kreikassa ne äänesti silloin eurokriisin aikaan, että hei, uusi vasemmistohallitus, joka sanoo, että hei, me ei näitä velkoja makseta ja muita vastaavaa sinänsä. Se äänestettiin valtaan, kansan mandaatti ja muita vastaavaa, niin päin vahva tuki. Ne sanoi, että ei maksa. No eurooppalaiset sanoi, no, sit ei tule rahaakaan. Ja mitä tapahtui? Ne joutui maksamaan ja sitten joutuu niin kuin tekemään ne ikävät päätökset. Nythän ei ole, Kreikassa on kaikki 6-päiväinen työviikko. Eli se tuli oikeasti kreikkalaisille eteen. Ei se äänestämällä voi hetkessäkään äänestää rikkaaksi hetkessä, että miten käy. Mutta tulevaisuudessa tulee ongelmia. Kysy vaikka venezuelalaisilta, miten se äänestäminen oikein onnistui siellä, kun ajateltiin, että voi äänestää itsemme rikkaaksi valitsemalla poliitikot, jotka lupaa meille ja antaa meille kaikenlaista. No, siitä tuli vähän melkoinen sotku sinänsä. Ja tämä tulee olemaan Suomessakin edessä. Et siitä tulee aika karua kyllä tässä vaiheessa sinänsä. Ainoa, mikä neuvoa me voidaan antaa sinänsä, että koitakaa jonkinlainen hyvä kunto, peruskuntoa pitää, että ainakaan terveydenhuoltoon joudu sinänsä. Ja toivon mukaan löytyisi työpaikka, joka olisi niinku kohtalaisen vakaa ja muita vastaava. Ehkä ei julkiselta puolelta tässä vaiheessa, mutta mä en tiedä, että auttaako näistä mikään neuvo sinänsä. Koska se sotku, mikä on oikeasti tulossa sieltä, niin tulee olemaan aika ikävä. Mainitteko, että monet Euroopan maat on kanssa aika velkäisiä ja sotkuisia. Ja syntyvyyden romahdus, mikä on aiheuttanut tämän koko jutun, tai merkittävästi vaikeuttaa tätä tilannetta, niin se rupeaa tuntumaan tässä nyt. Nyt se on jo nähty, tämä on nähty tulevan vuosikymmeniä. Ja nyt se on tässä sinänsä. Ja en mä tiedä, pystytäänkö sitä enää lykkäämään. Voihan se, että Euroopan keskuspankki printtaa niin hemmetisti rahaa kuin pystyy, että pystyisi vähän lykkäämään enää sitä, mutta inflaatio on kova ja kaikki muu sotku on tässä edessä. Ukrainan sotakin on edelleen päällä, sinänsä ei tiedä mitä Kiina tekee ja no, kaikenlaisia muitakin ongelmia tulee. Että varautukaa siihen, että tästä tulee kylmää ja kovaa kyytiä sinänsä. Ja niin kuin sanoin, sillä ei ole merkitystä, kuka on hallituksessa. Koska se joutuu oikeasti tekemään, tai jos ne ulkomailla olevat kaikki lainanantajat sanovat, hei, laina ei tipu, nyt pistätte taloutta tän ja tän verran kuntoon. Sitten voitte saada rahaa sinänsä ja tällä korolla. Joo, vaikutan. Siinä vaiheessa niin on pakko ruveta tekemään ikäviä päätöksiä. Ja no, se ei ole kenenkään mieleen tässä vaiheessa. Mutta no, katsotaan voiko äänestämällä vaikuttaa rahan saantiin sinänsä. Jotkut edelleen kuvittelee, että voi. Ja eikä nyt vaan voi vaikuttaa siihen, että mistä tullaan leikkaamaan. Lykkyä vaan valinnoille sinänsä. Tässä kaikki. Jatkoja.